Ja vasen risteys, tarkka ahdas pitkä. Tarkka paikka, tarkka paikka, tarkka paikka. Oikee eri pitkä. Oikee eri pitkä, 5. Oikee eri kirjaa lopus pitkä. Oikee eri kirjaa lopus pitkä. Jatkuu huomion nypyltä, 1. Vasen tiukka, pitkä. Vasen tiukka, pitkä ja oikee tiukka. Oikee tiukka. Ja oikee eri miinus, 100. Nyppy 2, vasen loiva, heti oikee loiva. 5. Tarkka nyppy, vähän vasen 4. Suoraksi, vasen loiva ylös 5. Oikee loiva miinus, yli pitkä, nyppy 5. Nyppy keskeltä 201. Huomio vasen ja oikee eri yli. Jatkuu. Oikee loiva. Ja vasen loiva miinus, heti oikee eri miinus, 6. Huomio nypyltä vasen tiukka alas. Huomio nypyltä vasen tiukka alas. Lopus yli 3. Pikku nyppy vähän oikee eri, älä 81. Vasen tiukka plus plus ylös. Vasen tiukka plus plus ylös, 6. Oikee eri alas. Ja vasen tiukka lyhyt. Vasen tiukka lyhyt. Oikee täys 200. Oikee täys 200. Pikkunyppy keskeltä täys 150. Jarru. Oikee loiva miinus 4. Vasen risteys pienelle tiukka 5. Ota pois jo. Ei vielä. Tiukka 5. Vase hidas, 2,5. Vase helppo 8. Vase helppo 8. Oikee helppo alas, 6. Oikee helppo alas, 6. Lyhyt vasen ja oikee hidas risteys. Lyhyt vasen ja heti oikee hidas risteys. Jatkuu. Nypyltä vasen helppo ja oikee tiukka. 5. Vasen loiva ja oikee tiukka piha. Oikee tiukka piha. Jatkuu vasen loiva miinus. 6. Vasen eri yli. 101. Oikee tiukka. Oikee tiukka. Ja vasen helppo. Oi vittu. Vasen helppo ja oikee helppo. Huomio nypyltä vasen eri plus tämä. 8 tarkka. Oikee loiva miinus 101. Oikee nyppy vähän vasen 100. Pikkunyppy keskeltä 150. Oikee helppo miinus 2 puokki tässä. Pikkunyppy keskeltä 1001. Pikkunyppy keskeltä 1001. Hae oikee loiva plus 150 sillalle. Hae oikee loiva plus 150 sillalle. Pikkunyppy keskeltä täys 2 puokki. Oikee hidas takaa. Oikee hidas takaa. Oikee hidas plus. Oikee hidas plus. Heti vasen hidas pitkä. Heti vasen hidas pitkä. 150. Oikee loiva pitkä 6. Oikee loiva pitkä 6. Vasen loiva miinus lyhyt 121. Nyppy keskeltä 100. Vasen tiukka miinus. Vasen tiukka miinus. Ja oikee eri miinus pitkä aukee 8. Aukee 8. Vasen eri lyhyt 150. Vasen loiva miinus lyhyt 4. Oikee eri miinus 200. Oikee tiukka plus lyhyt lopus yli 121.
Vasen helppo ylös, lopus yli kaksi. Oikee eri miinus, lyhyt lopus yli, tämä. Nyt tulee näin. Viis. Vasen eri, pitkä lopus, kirjaa vähän. Ja oikee tiukka, pitkä. Oikee tiukka, pitkä. Ja vasen eri miinus. Vasen eri miinus, 8. Usko oikee lyhyt. Ja vasen loiva miinus. Nypyltä jatkuu. Oikee loiva alas. 100. Vasen tiukka. Ja oikee loiva. Maali. 120. 3. Nyppy 2 oikee eri plus. 150. Oikee eri plus 150. Oikee eri miinus lyhyt 120. Vasen helppo miinus lyhyt 500. Huomio vasen eri plus pidä. Huomio vasen eri plus pidä. Heti oikee hidas risteys. Kääntyy sitten tuolla takaa. Oikee hidas risteys. Jatkuu. Vasen eri plus. Vasen eri plus 120. Oikee eri plus. Jatkuu. Nypyltä vasen helppo 5. Maali huomio vasen eri miinus. Heti oikee tiukka plus. Oikee tiukka plus. Nytkö taas niinku pelittää? Vittu, ei muuta kuin kuutosen. Joo. Jatkuu. Vasen eri plus. Ja oikee loiva 100. Oikee eri miinus pitkä yli 8. Vittu kun enää. Pap. Nypyltä vasen eri miinus alas. 8. Oikee helppo 101. Oikee helppo 4. Mikä oikee helppo 4. Oikee loiva. Jatkuu nypyltä oikee loiva miinus. Vittu. Ja vasen eri plus. Ja vasen eri plus. Jatkuu nypyltä oikee helppo 6. Vasen loiva ylös. 81 täs. Pitkä nyppy keskeltä sitä 20. Oikee lyhyt pidä. Oikee lyhyt pidä ja vasen eri plus, 121. Nyppy 1, vasen eri. Tässä nyppy 1, vasen eri. Jatkuu nypyltä oikee helppo. Ja vasen loiva. Jatkuu nypyltä oikee eri plus, 4. Oikee ja vasen lyhyt 100. Tässä oikee ja vasen lyhyt 100. Vasen helppo 8. Pikkunyppy keskeltä 100. Oikee eri plus tässä. Oikee eri plus 8. Nyppy keskeltä 6. Huomio. Vasen eri miinus. Lopus heittää. No. Vasen eri miinus. Lopus heittää 150. Vasen helppo 8 tässä. Tämä. Joo, vasen helppo 8. Vasen eri plus tässä. Ja oikee eri plus lopus yli 150. Pikkunyppy 1 oikee eri plus. Ja vasen eri plus pitkä. Vasen eri plus pitkä. 150. Vasen loiva yli 100. Tämä. Joo, vasen tiukka, nyt tulee siihen kivipaikkaan. Jatkuu pitkälle kivi ulkona. Ja oikee tiukka plus. Tosta noin oikee tiukka plus pitkä. Heti vasen loiva miinus lopus yli. Heti vasen loiva miinus lopus yli 200. Vasen loiva miinus. Nypyltä vähän vasen 5. Nyppy keskeltä 100. Nyppy keskeltä 8. Huomi oikee lyhyt. Heti vasen eri. Heti vasen eri. Jatkuu oikein helppo 150.
ylös, vasen, eri plus 8, tässä. Oikein helppo, 120. Hyppy keskeltä 5. Oikein helppo 100. Oikein helppo 100. Oikein loiva miinus. Ja vasen eri plus huomio 5. Vasen eri plus huomio 5. Oikein tiukka. Oikein tiukka tässä. Jatkuu. Vasen helppo 5. Oikein ja vasen helppo 8. Hyppy keskeltä 8. Vasen eri maali. Tässä vasen eri maali. 100. Kiitos Mikaeli. Kiitos, kiitos. Tultiin vain maaliin, vaikka oli vähän murhe jatkoa päin. Ehkä se varmaan olikin siinä, että me tultiin maaliin. Niin, kyllä. Niin. Tämä oli mukavaa. Oli, oli. Pitkästä aikaa. Oli, oli. Jarru jäi taas saanut. Joo, mutta nyt mä en jaksanut yrittää enää. Saatiin kato autolle kilometriä. Joo. Se oli nyt se juttu. Se jäi tosi paljon, vaan se alku, niin olihan taas liukasta. Voi herranen aika. Onkohan Ida ja Virpi jo täällä kerrottamassa? Tuolla. Näyttää seisovan tuolla.